Eli teknologia auttaa meitä olevaan joka ikisessä kohtaamisessa tarpeen tullen aivan superrelevantti se niin tietyllä tapaa se ihmisen konteksti huomioiden. Jos me ajatellaan vaikkapa nyt mitä tahansa P2P-firmaa, niin meillä on kuitenkin niin kuin CRM täynnä tietoa. Meillä olisi periaatteessa ihan hemmetisti markkinoinnissa käytettävistä tietoa, millä me voidaan halutessamme, tämä on nyt se iso juttu, halutessamme tehdä joka ikisestä vaikka verkkosivuvierailusta personoitu. Se on ihan niin kuin teillä tapaa, niin kuin sanoin, että se on ihan jokaisesta kaupallisesta johtajasta tai toimitusjohtajasta tai myyntimarkkinointijohtajasta kiinni, että haluatko sä, että sun saitti on sun huonoin myyntimies vai sun paras myyntimies. Teknologia on tuolla. Tämä on niin kuin demokratisoitunut. Tämä ei ole enää niin kuin, tiedätkö, amerikkalaisten saatanan isojen firmojen yksin oikeus kiusaa toisia sillä, että niillä on vaan niin kuin varaa ja mahdollisuutta ottaa semmoista teknologiaa käyttöön, minkä muilla ei ole. Me on tänä päivänä käytännössä niin kuin kohtuu pienillä kustannuksilla sä pääset tilanteeseen, jossa sulla on niin kuin kaikki ne edellytykset, että sä voit esimerkiksi verkossa palvella täysin niin kuin ihmistä huomioida sen oma uniikki konteksti. Hei, otetaan pari askelta taaksepäin. Eikö me 5 minuuttia sitten puhuttu siitä, että myyjä on se, joka antaa kontekstin? Nythän kuulostaa siltä, että verkkosivut alkaa tekemään vähän samaa kuin mitä parhaat myyjät. Yes. Ja toi on just mitä mä sanoin, että tietyllä tapaa se on oma päätös, että haluat sä, että niin kuin, myyjä on verkon jatke vai onko verkkomyyjän jatke. Että haluatko, että sun verkkosaitti on sun paras myyjä vai huonoin myyjä. Että se on vähän, että minkä näköisen tapaa tavoitteensa asetat sille omalle markkinoille. Että mitä sä odotat siltä. Jos sä odotat, että se on vaan niin kuin, yksisuuntaista niin markkinointiviestintä, mainosviestin puskemista ulospäin, niin ei siihen hirveästi sit tarvitse niin teknologisia investointeja tehdä, tai ei sun tarvitse niin hirveästi piirtää sun prosesseja uudestaan. Mutta jos sä haluat, että se puolestaan niin palvelee jokaista yksilönä ja auttaa tuottamaan sille myyjälle, tässä siinä on niin isosti kysymys tuottamaan sille myyjälle paljon enemmän niin pelimerkkejä siihen tilanteeseen, kun sitten ollaan oikeasti naamatusten sen asiakkaan kanssa. Niin, tämä on vähän niin kuin kysymys siitä, että miten haluaa tavoitetilaa itsellensä piirtää. Ja toki kun kaikki yhtiöt ei ole samannäköisiä, kaikki ei, jos mä myyn niin 5 yritykselle maailmassa, niin verkon rooli on ehkä snadisti erinäköinen kuin että jos mä haluan saada niin 50 000 asiakasta. Että jokainen niin kuin omista uniikeista lähtökohdistaan tietysti joutuu miettimään mutta noin niin kuin yleisesti voisi sanoa, että verkko on niin kuin valtavan alihyödynnetty. Me eletään herranjumalainen 2017 vuotta ja täällä niin kuin hädintuskin ymmärretään sitä, että verkko ei ole se sun niin kuin sähköinen käyntikortti tai esite verkossa, vaan se on niin kuin parhaimmillaan sun myyntimies, joka ottaa sen ihmisen kaiken historian ja kontekstin tosi hyvin huomioon.